Sä katsot Viini TV:tä Helsingin vastinetta Pohjanmaan Puukkohipalle. Menossa mukana Arto Viini, Piru Koskelo sekä Ilkka Lipi Lipsanen Sireen. And the one. Chances ottanut comebackin. Mistä sä löysit tän kaverin? Chances löytyi sitten tosiaan vihtiläiseltä maatilalta, jonka omistajaksi paljastui Vesa Keskinen. Haulikossa ei ollut kuulia, niin karhunpaineksihan se meni. Mutta nyt Chanceksen agentin kanssa ollaan neuvoteltu sopparit kuntoon ja eiköhän me jatketa ihan vanhoja hyvin kuvia. Vesa Keskinen, se on yllättävää, että se aina se jätkä löytää itsensä. No, se omistaa puolet maaseutu Suomesta. Mikäs meillä on tänään päivän pössissä? Pistetään herkutellen. Meihin otti yhteyttä semmoinen nettikauppa kuin myfriendscorner.com, joka tuo ranskalaisia herkkuja Suomeen ja pyörittää kolme leidiä, jotka on Raumalta. Kaksi heistä on ranskalaisia, yksi suomalainen. Ja idiksenä on vaan tuoda edulliseen hintaan ranskalaisia elintarvikkeita Suomeen. Saanko kysyä, että mitä sä teet tässä? Mä kuvaan Facebookia varten. Tämä käsittämätöntä. Okei, mä pistän tän nyt pois, joten voidaan jatkaa ihan normiverin. Hyvästellään kanssa tää kamera. Hei, kiva kun katsoitte meitä, hei hei.